Hei, pitäisikö meidän käydä yhdellä? En mä tiedä, ei kyllä tänään. Mulla on vähän hommikin vielä. Joo, siis kyllä mä ymmärrän. Kyllä muakin väsyttää silloin tällä, mutta kuitenkin mikä saa sut tällä hetkellä vastustaa sitä bissellä käyntiä? En mä tiedä, ei jotenkin fiilistä. Joo, mä ymmärrän 100%, mitä sä tarkoitat tuolla, mutta mikä on se, mistä sä niinku et fiilaa siinä bissellä käymisessä? Tiedätkö, en mä halua juoda ja meillä ei kyllä ikinä jää siihen yhtään bisseen. Aivan. Eli sä et pelkää sitä bissellä käymistä, vaan sä pelkäät sitä, että se menee ylilyönniksi. Kuulostaako tää tutulta? No niin kai. Kuinka usein sulla käy sitä, että ne bisset ei pysy vain yksinä bisseinä? No en mä tiedä, varmaan joka toinen kerta sunkaan menee yli. Viimeksikin meni. Kuitenkin, jos me katsotaan todennäköisyyksiä tällä hetkellä, niin jos joka toinen kerta on meillä mennyt yli, ja viime kertahan meillä meni yli, niin tämähän tarkoittaa vaan sitä, että tämä seuraava kerta tulee jäämään vain niihin yksiin bisseihin. Eikö näin? No eihän se nyt noin toimi. Me tehdään nyt niin, että me mennään tuohon kulman taakse, ottaa meidän vakkaripaikkaa yhdet bisset, ja mä annan mun sanan, että se pysyy vain yhtenä bissenä. Eihän tää kuulosta mitenkään mahdottomalta ajatukselta. No mennään vaan. Loistavaa. Hei, mennään tuohon meidän vakkariin. Ei sinne, me oltiin siellä viime kerralla ja silloin just meni yli. Todellakin. Hei, mä ymmärrän täysin, mut mulla olisi sulle vaan yksi kysymys.